Tervetuloa Tilanvuoren kadulle. Kyseessä siis tilava yksiö vuonna 1927 rakennetussa talossa. Kurkataanpa tänne keittiön puolelle. Sieltä löytyy kaasuliesi, tiskikone, jääkaappi, pakastin. Asunnossa on kokonainen seinä täynnä ikkunoita, joten se on hyvin valoisa ja tilava asunto kaiken kaikkiaan. Asunnossa on myös makuualkovi, jonne saa mukavasti sängyn rauhaseen sopukkaan. Säilytystä varten löytyy 2 tilavaa kaappia ja vaatenaulakko sekä hattuhylly. Kylpyhuoneesta löytyy suihkunurkkaus ja asuntoon kuuluu myöskin pyykinpesukone.